Huomenta. Studiosessio on ainakin tuolta biisiltä saatu valmiiksi ja se mitä mä kuulin, se kuulosti aika hyvältä. Mä en ollut siellä ihan loppuun asti. Mutta joo, koeviikko mun osalta ohi. Tai no, failasin sen tämän päivän kokeen, joten mä joudun uusimaan sen. Mut se oli pari viikon päästä. Tää on tosi ohi. Huomenna vapaata. Sitten. Niin, sulla oli eilen synttärit, onneksi olkoon, vaikka mä onnittelinkin sua eilen. Ei, sulla oli toissa päivänä synttärit, ei eilen. Nyt mä hämmentä. Mut joo, mitäs? Mulla ei oikeastaan mitään aihetta tälle, että mun viime aikoina elämä on ollut sitä, että on mun uuden tyttöystävän kanssa ja sabat siinä. Joo, mulla on tyttöystävä niille, jotka ei tiennyt sitä vielä. Niille kaikille kahdelle, jotka katsoo näitä videoita. Jees. Broidi täytti tänään 20, silloin kun saatan keski-iän kriisi. Ainakin jotain se vaatti Facebookissa. Mikäs siinä? Vittu, mullekin tulee vanha olo, kun Broidi täyttää 20. Se ei ole enää teini. Mulle tuli Facebook-viesti. Se on Tubi. Ja sanoo sir, yes sir. Kun mä käskin sen pistää sen ensi jakson lukkarin meidän bändin sivulle, että mä voin varata treenivuoreen. Mut jees, tosiaan mulle ei ole nyt oikein paljon puhuttavaa, mutta eikä tässä sen kummempi, että me nähdään joskus, mä en edes tiedä tällä hetkellä milloin me nähdään, mutta joo, moi.